Ponsse jatkaa urheiluyhteistyötä Einarin viitoittamalla tiellä. Joensulaista leirintäaluetta tuodaan nykyaikaan uusin mökein. Hyvä ilta. Joensuun keskustan liepeillä sijaitsevaa leirintäaluetta saatetaan nykyaikaan. Linnunlahdelle on noussut jo harjakorkeuteen 18 nykyaikaisesti varusteltavaa lomahuoneistoa. Linnunlahti Holiday ryhtyy tavoittelemaan ensi kesästä lähtien perheiden lisäksi myös liikematkustajia. Linnunlahden leirintäalueen entiset mökit palvelivat matkustajia 70-luvun mukavuuksilla. Lähes leikkimökkikokoiset asumukset saavat nyt väistyä noin 64-isten kaksikerroksisten huoneistojen tieltä. Että tästä tulee täysin varusteltuja nykypäivän standardit täyttäviä huoneistoja. Niin kuin näkyy, niin sisäkattokorkeus on 5 metriä tässä huoneiston puolella. Ensi kesäkuussa avattavan uudistetun leirintäalueen mökkeihin tulee niin saunaa, laajakaistaa kuin hulppeaa näkymää Pyhäselälle. On opittu hyvälle sitten, ja se sukupolvet rupeaa olemaan semmoisia, että sinne ei enää lähetä sitä askeettisuutta hakee muualle kuin saarimökille, missä käydään ulkovessa. Kyllä se niin kuin itsekin huomaa ja lapsiperheiden kanssa ollessa, niin kyllä se helpottaa monta asiaa. Leirintäalue saadaan reilun 2 miljoonan euron remontilla ympärivuotiseen käyttöön. Perinteisesti perheiden suosimalle leirintäalueelle houkutellaan nyt myös liikematkustajia hotelleista. Me tuodaan vaihtoehto, meille ei oikeastaan kilpailija löydy, että se on varmaan niin kuin sukulaiset ja tuttavat on se kovin kilpailija meidän kannalta. Holiday Linnunlahti on solminut yhteistyösopimuksen ohjelmapalveluyritys Metsänväen kanssa. Matkaajille onkin jatkossa luvassa muun muassa talvisia kelkkasafareita. Siellä ne syksyviikot on niitä, mikä jännittää. Et millä me saadaan se asiakas löytyä. Joulun mä uskon uuden vuoden, sitten hiihtosesonkin, silloin me löydetään ja kesä nyt on itsestäänselvyys. Et kyllä sinne syksylle tietysti se jännittää ja sinne meidän ponnistukset on sitten tehtävä.